Projektinjohtaja Harri Jokiranta, minkälaisia ajatuksia tämä lakipaketti herätti sinussa? No, lakipaketti itsessään, kaikki mikä nyt ikään kuin esiluonnoksena tuli luettavaksi, ei sinällään minun mielestä sisältänyt mitään uusia isoja asioita, mitä ei olisi jo aikaisemmin ollut julkisuudessa. Et sinällään ei kovin paljon uutta, mutta monilta osin toki se tukee nyt tätä menossa olevaa työtä ja ennen kaikkea alueellista rakentamista. Et toki olennaista on se, että nyt tässä lakipaketissa on aika monia asioita auki vielä. Eli se kokonaisarvion tekeminen on aika vaikea. Valinnanvapaus vaikka yhtenä kokonaisuutena puuttuu. Miten arvioisit, miten muutosprosessi on edennyt täällä Etelä-Pohjanmaalla? No, me on päästy aika hyvin liikkeelle sillä tavalla, että meidän oma organisaatio toimii hyvin tiukasti ja me edetään meidän oman projektisuunnitelman mukaisesti. Ja nyt tämänpäiväinenkin keskustelu ja sitten materiaali, mitä on tullut, tukee hyvin sitä meidän rakentamisen aikataulua ja mallia. Erityisesti tämä soten kokonaiskuva ja sitten tämä maakunnan konsernin rakenteen hahmottaminen. Haluatko vielä sanoa jotakin tästä lakipaketista? Onko siinä, muuttaako se jollain tavalla tätä valmistelua? Lakipaketti sinällään ei muuta valmistelua, vaan se etenee sen peruslähtökohdan mukaisesti. Etelä-Pohjanmaalla me on lähdetty siitä, että nyt valitulla tiellä mennään joka tapauksessa eteenpäin, eli takaisin ei palata. Mikä sitten kansallinen rakenne tulee myöhemmin olemaan, niin se jää nähtäväksi. Ehkä se, mikä tässä on aivan olennaista, joka on tullut nyt esille, on se, että reformi on todella iso kokonaisuus. Se ei ole vain sote, eikä vain maakunta, vaan mitä suurimmassa määrin myös kuntareformi. Ja mielestäni entistä enemmän pitäisi nyt keskustella siitä, mitkä ovat kuntien toimintaedellytykset, perustehtävät ja rooli, koska sieltä lähiyhteisöjen kautta rakentuu myös soten vaikuttavuus. Kiitos. Minkälaisia odotuksia sinulla on muutosjohtajalle, soten muutosjohtajalle ja muutostuelle? Kyllä se on sekä materiaalin tuottamista että yhteisen keskustelun käymistä, vapaatakin keskustelua tulkinnoista mahdollisuuksista. Iso asia on myös aina tuen ja kannustuksen välittäminen koko valmistelevalle organisaatiolle. Meillä noin 240-250 henkilöä on tällä hetkellä kiinni valmistelussa. Ja se on uskomattoman iso työpanos, jonka jokainen antaa oman työnsä ohella. Ja sen huomioiminen on myöskin osa muutosjohtajuutta. Kiitos projektinjohtaja Harri Jokiranta. Kiitos teille.